isompi kala kiinni. Puokittaa kuusi. Se, onko tuo se? Mulla. Turska. Aika iso turska. On helvetin iso turska. Hyvä! Näyttäkää tännekin sitä. Kato mikä konna. Näyttäkää sitä. Oota, kun se on tää on pyörinä taas miten sattuu. Se on litkassa kiinni ja... Aika sikaasa. Lähettely jo 10 per. Kotu. Älä revistä perseikin. Oletko Matti pihillä irti niitä?